käyvät tuota kahtelemassa, niin olisi kuituja tuossa, niin ottais kuitukeikan ja... Ja jaa, kävis sen kippaamassa Kaasporiin ja sitten... Tervolan puita on ainakin. Viiän vielä sitten Tervolaan niitä. Tervolaan vie tukkia, mutta jos ei oo havuja enää, niin... Sitä saavi ottaa jo Tervolan kuormaa sitten jousille. Niin se on. Eipä se tehnykään pakkaskeliä, kun ei täällä ainakaan otta sahaparannan nurkalla, kun 13 astetta näkyy ole. Sehän uhkaili taas sitten kansakunnan tappavaa pakkasta, mutta eipä se tullutkaan. Nää siinä jo siitä tukkikorman kuvauslanssista, mikä edellinen video oli, niin kävin jo kuitukuorma hakemassa ja kävisin kipparoimassa tuon tehtahalla. Mä kirjoitan tuota. Kirjoita, että käännytään metsän siimeksi. Joo, minä siinä kuitukuormalla säätelin vielä lisää tuota nosturia. Nyt se alkaa olla jo vähän sinne päin. Tietenkin jos meinaa, että tuota ihan vimosen päälle, niin tuota. Nehän pitäis nuo paineakuut ja muut vaihtaa tuohon nostolle ja käännölle. Siitä tulisi niinku vimpan päälle. Ei nuo pahat vielä oo, kun pikkusen se niinku kääntyy, niinku nosturikko se on ilmassa ja vähän kalttoni. Niin se jonkun verran kääntyy ton, sillä vähän tota on löysää tuolla paineakkussa jo, mutta tota... Ei paha. Mä olen melko mylykyrä tie, kun mä en tiedä millä tämä on aurattu. Ui kauha. Veteelle. Minkälaisia reikkiä on? Nää on vähän jengaa konneissa. Ei niin raskaasti väjätytä. Vaikka kävi siellä oikealla koneella tämä aukenemassa. Minä en tiedä, onko tämä jollain rattorilla ja levyllä pietty auki tätä tämä on. Tämä on jotta ihan älytön. Tämä oli hyvä silloin alussa ajia, kun ei ollut aurattu vielä, vaan ne kävi auraamassa, niin tähän tuli. Minä en tiedä, mikä tuliko ne no. Syksyllä vissiin ajettu tässä tiellä, niin jäänyt uraa tähän tiehin. Sekä kävi aaraamassa tuosta päältä sen lumeen pois, niin
Sitten kun on konemiehet ajanut maasturilla tässä, niin on kaivannut nuo uraat näköiselle tuolta, niin tämä meni ihan hirveäksi, että mä tiedän sen auraksen jälkeen. Sitä ennen kesti 6-70 vuotta menemään tätä tietä, vaan nyt tämä on tämmönen 3-40 tie. Tästä on moto tullut ulos mettästä. Luokkaa siinä on kovasti tässä. Katson tämä koko suora vissiin. Suora on harvennettu kahta puolen tietä. Tässä on aika ajamaisen tuiskun tekke, niin nää jää vituta. Pillo. Niin on no, joo, minä tähän jääkö ne niin harvennuksille. Vaikka ton viikon jo saanut täällä tuon motonut. On katsien vängälläkin kerennyt tulla joku satanen luokko. On lähtenyt tätä nostelemaan. Tää oli se kämppä jossa, missä se oli silloin viimeksi. Tässä on autoja ollut ainakin. Ja oliko se täällä eteenpäin se kämppä? Se mahtaa, että täälläkin oli joku pikkunen palane oli. Täällä on tuota näkyy rekisteriklippiä olevan. Onko tuota raburikuski? Raburikuski aalto täällä. Täällä ne näkyy valot. Täällä ne näkyy valot. Ajokonehan täällä on. Purkamassa kuoru. Mitä se tekee tuossa? Kehtaa mennä ihan tuohon iholle kiinni. Jos se sattuu, että sillä ei ole tuossa tuota varaa mennä tieltä pois, niin se pääsee tänne, kun täältähän tuo näkki on tulee tuohon tien päälle. Lokkaushommat oli menossa, se vissiin tuolta urkkinut. Kuituja, näitä oli koivujakin olla kyyvissä tuossa, niin se nakkeli koivut toiselle puolelle. No joo, minäpä tuon odastelin tuosta. No niin, nyt sitä päästiin taivaltamaan. Kyllä minne pantu leimoja yhtä, onhan siinä. Paljonko siinä oli noita havuja? Tuolla on semmoinen
alkaa olla se mun. Tulisiko tuosta pari nippua? Pari nippua. Jaa, eikö se oli mahtanut tuosta se edellinen auto muuten täyttää, kun se sanoi, että hän täytti siitä, missä se oli nyt ajamassa. Entä silloin kaiken järjen mukaan pitäisi tulla perällä olla edes puita tai havuja. Veteelle ja luirua. Joo, minä vaan ajelen tonne tuon lanssiin, kolluttelen tästä, niin katastellaan. Joo, siinäpä vähän tuota varmuuppia. Minkä näköistä puuta tämä on? Tässähän on peritellä, joka kuin mahalta on näitä tukkia. Vaikka kuin mahalta. Oho! Mistä se tuo taloppa tuonne kooran tiede eksy? Joo, siitä tuota Roimasta Tervolan keikkakyytti. Katsotaan, onko jäi jo leukojen väliin roikkumaan tuo yksi tukkilo. Tuossa vähän lueskelin, pari kommenttia kävin läpi tuossa edellisellä videolla oli niitä nosturin käytettävyyttä, niin kyllähän se on, niin jos varsinkin paljon joutuu nosturissa istumaan, niin kyllähän se on toimiva nosturi, niin se voi sanoa, että se on elinehto puu ajossa, että se on. Se on tympää, jolla yhden piirin nykyttäjällä ja rynkyttäjällä alkaa ihan tosissaan ajamaan puita, kun niitä on helpompia ja kevyempi käyttöisiä tuota vehkeitä olemassa tai järjestelmiä. Minä olen lastanut yhden piirin ja kahden piirin ja säätötilavuusvehkeillä. Kyllä se vaan säätötilavuusvehe on se, mikä se on. On niin kuin puuajion tarkoitettu. Osaahan sitä nillittää, että kun se ei pysty öljyjä lämmittämään. Pannee pumpun päälle, no siinä ei kyllä hirveetä tarvi lämmitellä tuota nykyään. Niin eiköhän ole järkiä niin jo kauppaa tuota öljylämmittimiä päällirakentajat. Kyllä se on se käyttömukavuus on se tärkein juttu.
sitten nämä ohjausjärjestelmät on tietenkin on omaan maan mukaan jokainen, mutta kyllä se niin fyysisyydeltä, jos aletaan miettimään, niin kaikkein raskaa on mekaaninen kaksivipuksi. Se on koettu monen kertaa. Viimeksi viime viikolla. En muistakaan milloin on ollut käjet ja niska semmoisessa poltteessa koko viikon. Mekaanisella kaksivipuisella touhusi. Sillä minä rupesin perjantaina vaihtamaan niitä näitä nostureita, että saa pitämään. Helvetti se os. Äijästä loppunut ruuti kesken. Kyllä mulla vähän pimenton tuo kamera, kun näyttää, minä kokkelen tuolta. Kyleiltä vaan kuvata. Toiselta puolella ei onnistu kuvata, kun sillä on mehtä. Siinä tosiaan ollut tuossa niitä kuituja, kun se kaksi nippui. Niin, tää vie ne tervolampuita. Voisihan ne nämäkin on vietetty. Ja tuohon on panna semmonen pönkkäpuu, niin saa tuohon kolon reunalle tuohon laittaa vähän. Väärään suuntaan, kun minä meinasin käännellä, että täytyy painella nappua. Tai en meinannut, vaan painonkin. Ja vähän joutuummin tulee nuo pankat, kun pyörittää kouraa samaan. Tämän viikon live se jääpi ainakin perjantailta pitämättä. Se tulee sukulaisia perjantaina kyllä. Kuulosti, että on hirveen käristyshomma ja syöntiä. Hirveen käristyksen syöntiä. Ja vähän oli varmaan saana hommakin meininkin. Meininkinä joo. Annaanpa siitä vähän kauemmas, että ei puske kakkosta loppaa poikki. Kakkosta loppaa irti poikki. Sahalla on liuuttaa. No. Sehän visupino on, kun ei mennä tuota koora upotettu.
siitä vähän tasalle. Tasalleen päin. Kuuset meinaa olla vähän kai sattuu tyveet, joten niitä tulee ristikkään, niin tahtoo kääntyä ristiromkkelin tuonne, kun aukaisee koona. Ei oo jouluunkaan enää kuin puolitoista viikkoa. Minä oon lahjat jo ostanut. En osta kyllä. Osta kun veljen pojalle lahjoja. Ostanut jo. Tämä pitää vaan muistaa tuota kirjoittaa tuohon otsikkoon, että se vaan sisältää paljastuksia joululahjosta, että hei tuota. No semmonen, eipä se ennen joulu ole semmonen niin kuin ennen oli, että sitä niin kuin. Okei, eikä se tietenkään aikuisiällä sillä ootakaan isommin. Ennemmin on se ahistus sitä joulusta, että kun se alkaa se hössötys. Varsin niin kun tottunut olemaan ja haluaa omikseen paljon olla. Niin eipä sitä osaa tuota. Osa enää ottaa ja fiilistellä sitä joulua. Niitä on joskus ollut niitä kaupunkijouluja, Oulussa kun asuu sillä, niin siinä muutamia kavereita oli kanssa, jotka omikseen asuskelivat. Niin mittarilla kaupungille ja kahtelemaan, mitä siellä on paikkoja auki. Kinkku paistettiinkin. Kaverin kanssa kerrankin. Veiltiin kinkut naama ja vähän leijonaa siinä. Ja katsottiin televisiota ja parannettiin maailmaa. Ei mitään sen kummempaa ollut jouluna. Se oli mukaa. Tietenkin nyt kun on pikkupoika on tuossa sukulaispoika, niin Se niin on semmonen, että se mukava kahtoo sitä lapsen illaa jouluna. Sitähän sitä vähän niin oottaakin, että näkee, että joku pystyy tai niin nauttii joulusta ja on iloinen siitä. Meitähän on monen junna. No, irtaapa sitä leuvasta. Jää roikkumaan siinä.
paljon näitä tukkeja tässä pinoa. Oho. Se kestä rojotakaan hirveesti, että soppi torni, jossa tuota hyllä alit. Kumminpää se oli. Eikö tolihan se on tyveikäs tuossa, se pitää saada tuohon kouluun, jos meinaa, että nämä vähänkään aseet tuo pois. Mahtaa olla aika hyvä. Aika hyvä taitaa olla. Aina tämä tuo vielä alas. Tiedätkö tämän kanssa? Tiedätkö tämän kääntää toisinpäin, menisikö se vähän matalemmaksi? Ei se kyllä hirveen korkealla ollut nyttenkään. Nyt se osto loppien tasalla siihen. Täällä nykyään joulujameja, onko niitä? Niitä ennen oli kyllä kovia karkeloita tuota joulupäivänä, ainakin silloin Kuusamossa, niin helvetti, tähän saa niin oikeasti baarinkin niin jonottamalla jonottaa. Sitten kun oli oma vuoro päästä sisälle, niin sitä oli jonossa jo minttua lämmikkeeksi vetänyt siihen malliin, että piti jo niin ihan oikeasti alkaa näyttelemään, että pääsee pirittämään. Näki kavereita kyllä paljon aina joulujameissa, kun kaikki kotona tulleet käymään porukolla, ketkä on ympäri tuota maita ja mantuja lähteneet opiskelemaan ja töihin sun muuta. Oli tuota semmoinen villapaita näyttely aina hotelli Kuusamossa ja mikä Fionahan se oli se baari, minkä ne purkivat pois. Kovia juhulia. Semmoinen välillä tyviäkin tänne eteenpäin, niin ei tuota nouse kovin pysty. Ja nouseeko se pystyssä vaan miten ne on nousseet. No.
No, koittakaapa nyt. Koittakaapa nyt asettua jotenkin. Mikä se tuonne on mennyt? Yksi puu tuonne. Onko tämä mitä lukkee? Onko tämä mäntyjä vai mitä? Eikö kuusi? Eikö se mahtaa sullipino olla tuossa? Seuraavana vaan se on. Kun mennyt oli toisella puolella, niin ne taisi olla. Sullia, joo. Sullia kullekin sellunpilaajalle. Jokohan ensi pyhän aikana kokeilisi kelekalla käydä vähän niin kuin jossain kauempana kuin omalla pihalla. On siihen sen verran tien laittaa aaravallia ja kertynyt, että pääsee kuitenkin tuota kulkemaan ja pääsisi kylällä käymään mutkan tuota edes Aavasaksan rillillä syömässä, niin sehän on jo eteenpäin sekin. Torniojoulista ei vielä tohi lähteä ajamaan, siellä on varmaan semmoisia petollisia kohtia, että en kyllä tohi lähteä. Sitä pääsee toista kautta kans tuonne kylälle, niin no niin, no joo, mistä pääset tietenkään rillillekään, jos se on väylä on vielä keskeltä sulaa tai ohuella jäällä, ei se ihan sulaa enää olla kuitenkaan, mutta tuota. Pääsee kuitenkin kulkemaan siitä meiltä, kun se menee niin virallinen kele, karetti menee justiinsa sillä. Miten se sanoo? Ei väällä, mantereen puolella sanotaanko näin. Joutuu siitä vähän naapurin pellon yli ajamaan ja sähkölinjaa pitkin, niin sitten menee tulee virallinen reitti. Siitähän pääsee vaikka, kun lähtee puottamaan, niin vaikka kiirunnaa sitten. Ja Kilpisjärvelle ja minne vaan. Siellä on ihan. Siellä jokitörmässä yhdessä kohtaa on niin ihan Kilpisjärvi. En muista enää sitä kilometrin määrää, mitä se näytti sille reitin kautta. Tää reittiä pitkin siis. Ovea kiinni, lahkaa sen verran. Viileäksi menee. Vannava näinpä sitten. Näinpä sitten. Paha silitellä, että ei tuota jää kettingin alta pois. No. Oliko tässä semmosia ohuempia, mistä minä saisin tuolta?
Tuolta saisin. No. Miksi se hyppäsi tuolta kuopasta pois? Ja sitten tuolta. Olisiko siinä vielä toista tuommoista ohutta? Toista ohutta, niin sitten saavi viisata. Noin, nyt siinä on niin kettingin alle puit. Missä ne täällä oli ne ketingit? Joka ne tuossa. Menikö se oikein korolleen läpi, että se ei tuonne väliin jäänyt? Sehän muuten litistyy tuo kettikin. Koura sinne vaan makoilemaan omille sijoille. Minä kiitän tähän mennessä.